ryöstettiin talo. Juhuu! Tässä. Se oli 100 vuotta vanha. Hirsitalo. Se on ihana. Me ollaan nyt matkalla Kuopion lähellä katsoa yhtä hirsitaloa. Sitten me nähtiin matkalla tämmönen keltainen sepö hirsitalo, niin sitten me pyhähdyttiin tohon siskysyyn. Siinä oli, mutta se oli niin sepö se kyläkauppa ja pieni bensa-asema. Siis oli niin vanha. Niin kysyttiin, että kenen talo tää on. Niin. Sitten me kurkittiin tuolta ikkunasta sisään, niin se oli varmaan aika koomisen näköistä. Mutta tää on ihan sairaansöpö kyllä. Mä tykkään näistä ikkunoista, kun ne on näin isot. Ja sit toi kuisti on tosiaan tosi makea. Oi vitsi, mä otan vielä pari kuvaa. Kiikuttaa siihen meidän postilaatikoon, ei ollut tommonen maitolaituri ja me ollaan meidän postilaatikko siihen, kun se on ihan tyhmä se teline siinä. Siinähän sopisi aika hyvin semmonen. Voi vitsi, todellakin. Pitääkö meidän ruveta Kinnilässä, mennään aina soittelemaan joka ovikamalla. Ehkä torissa, olisiko siellä myynnissä? Sale on. Kun on keksinyt, että A-pyydämys saa 50 euroa, kun myyn ton maitolaituri. Tai me saatiin paljon vinkkejä. Älä tömitä. Paljon vinkkejä niin kuin hirsikehikoista eri puolilta Suomea.
Niin sitten keskiviikkona me lähdettiin sitten ekana Kuopioon aamulla. Käytiin kattoa yhtä talaa ja sitten me ollaan käyty Joensuun lähellä kattoa ja Valtimossa paria. Ja nyt me ollaan täällä niinku Nurmeksen ja Siilijärven välissä majoittumassa. Ja sitten me lähdetään Äänekoskelle Jyväskylän pohjoispuolelle. Sisu, älä hösellä jotain! Ja sitten me mennään... Ja sitten me käydään Vesilahdella ja sitten mulla on huomenna kuvauskeikka Lempäälässä. Ja sitten maanantaina me mennään Tuuriin katsoa aittaa ja sitten Seinäjoelle ja sinne lähelle ehkä katsoa pari kehikkoa. Ja sitten tiistaina me ajateltiin ehkä mennä vielä sinne ihan länsirannikolle ja Raumaan katsoa yhtä, jos se onnistuu. Ja sitten meidän pitää palata Helsinkiin, koska sitten keskiviikko torstaina alkaa vihdoinkin sen tontin siivous. Niin, nyt on maanantai, niin lauantaina me oltiin siellä yhdellä mökillä ja sitten siitä mentiin sinne Äänekoskelle kattoo yhtä kehikkoa, mikä oli, siinä oli ihan hyvä fiilis siinä talossa ja se oli siis tavallaan ihan mukava, mutta me vähän pelätään, että se oli liian huonossa kunnossa, että sitä sitten kannattaisi siirtää. Joo, siinä oli katto päässyt vuotamaan useammasta kohtaa ja siellä oli niin. Muutamat niin kuin todella pahat lahovauriot, että oli niin kuin ihan aivan siis niin, ihan sisältä ulos asti niin reikä läpilahannut hirttä pois. Mutta ei me olla siis varmoja, että kyllä se joku ehkä sieltä voisi, mutta sitten kun se oli kuitenkin liian pieni, niin... Mutta se oli aika sympaattinen, siellä oli ihania, siellä oli pinkki pönttö univessassa ja pinkiksi maalattu semmoinen tiiliuuni ja siellä on asunut jotain semmoset, niin oliko se, se kuusi sisarusta ja niiden veli, tai niinku sisko ja niiden veli. Se oli mahtava, mahtava tapaus. Mut, ja niin. Siellä oli ihan mielettömän ihanaa lattialankkuja. Niin oli, oi. Ja nyt me ollaan tällaisessa mysteeripaikassa, mistä me tiedettiin vain kiinteistötunnus ja niin kuin osoite. Ja et ei tiedä kuka tämän omistaa, mutta me nyt tultiin ohi menneen tää tsekkaamaan, niin käydään kurkkaamassa tätä autiotaloa. Kukaan ei ole oikein nyt kotona, kun me yritettiin selvittää, että kuka omistaisi sen talon. Yksi mummo oli, yksi ihana mummo, mutta hän ei sitten tiennyt oikein, että kenen se voisi olla. Ja just sanoi, että kysykää naapurilta. Me jätetään nyt tällaiset laput näille parille naapurille. Oi, tässäkin on tosi synkkis vanha hylätty talo tuolla. No en kyllä ihmettele. Etenkin se aitan, kun ne on suosittuja. Niin oi ihana tää kyllä. Ai että. Tai ei toi aita nyt edes niin kiva ollut. Just jos me ainakaan mitä se näyttää se aita, mitä me mennään kattaa. Niin me oltiin viemässä sitä lappua tuohon toiseenkin taloon, mut sit tuli auto vastaan, niin me pysäytettiin se, niin siellä oli sen mummon mies, niin se tiesi, että kenen talo toi on. Tossa se muuten on nyt. Niin nyt meillä on nimi, niin nyt me voidaan selvittää, kenen se on. Yeah. Mut nyt meillä on kiire, kun me ollaan menossa kattoo nyt meidän aittaa sinne Tuurin lähelle. Niin nyt me vähän myöhästytään, niin ei voida nyt jäädä enempää tänne pööpöilemään, vaan pitää kahata sinne. Oi, toi oli kyllä ihana.
Meillä on aitta! Yeah. Mä ajattelin, että tämä oli ihan varma, että sekin on joku kauhea pettymys, mutta no oli se pieni shokki, koska siellä oli kaatunut ihan sairaankokoinen. Sielläkin oli kuusi. Kaatunut, joo, kuusi aitan päälle. Mm. Se on ihan sairaankokoinen kuusi. Mutta aitta oli ihan fine. Ja se on ihana, ja me saadaan se. Ja nyt me ruvetaan sopimaan, että kuljetusta ja meidän pitää piirtää rakennuslupajutut, paperit ja laittaa ne menevään. Ja sitten miettii, halutaan me sinne se. Se oli hyvä idea kyllä. Tai siis, että me haluttais se hormi ehkä kuitenkin ja pitää pyytää tarjoukset. Niin. Ja suunnitella. Että niin kuin valmiiksi sitten niin kuin niin. Varaukset, että saadaan sinne. Niin, tai tehdään tulisia. Jopa se valmiiksi, jos joku ehtii niin. Tulla ja se ei maksa liikaa. Niin. Niin. Ja kuljetusfirmakin meillä on, että sitten me tullaan yhdessä ton sen timpurin, joka tämän myy meille, niin sen kanssa purkamaan se sitten. Ja kuulemma muutamassa tunnissa se on purettu ja sitten se pannaan rekan kyytiin ja sitten se tulee Loviisaan. Kiva! Oi, mä oon niin iloinen, että meillä on aitta. Nää on kirveellä veistetty, niin. Mutta te ei, näitä ei ole just niinku, näitä ei ole piilottu. Niille ei tehty sitä niinku semmoista niin pinnan viimeistelyä, koska nää on ne. Niin, mä ollaan nyt traumalla. Milloin me ollaan viimeksi? Niin ei kun eilen, niin eilen me löydettiin aitta, joka on ihana. Ja sitten me oltiin sen jälkeen vielä katsoa yhtä taloa itse asiassa siellä Peräseinäjoella. Joo. Siinä, no se oli ehkä vähän pieni. Mm. Se oli kyllä korkea ja ylös asti hirttä, mutta sitten vähän ehkä pieni ja sitten puuttu siitä kuistin kohdalta periaatteessa hirsiseinää niin. Palaa. Ja sitten siinä oli niinku, no joo, alimmat hirret mätiin, mutta sitten siinä oli niinku niin, yksi. Ilmeisesti niinku maasta nouseva kosteus. Niinku se oli varmaan niinku routinut siellä pohjassa niin. Silleen, että siitä oli niitä peruskiviä pullahdellut ulospäin niin, alta. Se oli niinku sen takia lähtenyt pöijäilemaan. Ja mut ei se ehkä liian paha ollut, mutta ei se nyt päässyt meidän top-listallekaan kyllä. Niin. Ja sitten tänään aamulla me oltiin kattoo yhtä, tai aamupäivällä, no päivällä, yhtä tosi vanhaa, missä ei ollut verhoilua. Ja no se oli tosi kiva, mut ei ehkä ihan yhtä kiva kuin eilinen se aamupäivän talo. Mutta niin. Toi on varmasti myytävänä, siis niin. Se me tietää, niin ne palaa sitten asiaan. Se oli aika iso. Niin oli, se oli pisin mitä meillä on ollut vaihtoehtoja, tai mitä meillä on. Se niin. Oli melkein 20 metriä, 19,8. Niin. Ja se oli kyllä hieno. Oliko siellä ollut, siellä oli kaikki lattiat? Oliko? Siis, taisi joo. Ja samoin niinku, niin, mä tykkäsin kyllä siitä, mutta se eilinen on kyllä paras. Ja sitten tänään me käytiin katsoa täällä Raumalla sit vielä yhtä, mikä oli on myös iso, mutta ei se ehkä on, niin. Se on niinku uudempi niin. Hirsirunko. Et se oli kyllä niinku todella kuivan ollonen, niinku, että siinä on niinku katto pitänyt ja se on ollut tosi korkealla. Ja, et, aivan ehjää hirttä siinä, mutta ne on semmosia niin kun, ja näytti, että ne on kirveellä veistettyjä, mutta niitä ei piiluttu. Niin. Et, ne hirret oli silloin heti valmistumisen jälkeen vedetty varmaan pinkopahdalla niin. Tai jollain muulla no niin kun umpeen. Ja kun ne oli tosi vaaleet, niin ne ei ole tummunut, ne on ollut siellä alla koko ajan. Ja sit siitä ei oikein siitä kehikosta tiennyt, että mitkä kaikki niin. Väliseinät on hirttä siellä. Sitä pitäisi purkaa, että siitä näkisi. Että. Ja se on Rauman kaupungilla myynnissä ja tulee huutokauppaan, niin se ei tavallaan ole niin. Me ei niinku tykätä niin. Siitä, että pitäisi sit huutokaupan kautta. Mutta se oli kyllä niin leveä, että siihen saisi tosi hyvin niin. Yläkerran. No niin, saisi siis jo. Se oli leveämpi kuin meidän talo kyllä, mutta niin. Ei se ole kuin
niinku pari, no alle 2 metriä. Se oli 9,5 niin, metriä. No niin, meidän, no niin reilun metrin leveämpiä, mutta siis eihän sen tarvi olla just saman kokoinen, mutta siis 7-9 metriä olisi aika, tai niinku 7-10 ehkä. Niin. 6 metriä, ne on liian kapea, kun niistä tulee paljon paljon kapeampia niistä huoneista, niin kuin tulee. Mitä, kun me halutaan, että on 2 huonetta rinnakkain kuitenkin, niin mahtuu hyvin. Niin. Ja. Nyt me mennään tapaa arkkitehtiä seuraavaksi, joka vaikuttaa tosi kivalta, niin se on kiva mennä tapaa sinne. Mutta tosi se on kiva. Ai ku kiva! Ai! Ai, onks siihen hyvä kaiva? Onko? Oi, mitä siellä on? Ah!